Moro! Mä Teresa Mallahti ja tässä on mun mukaisesti ehdottamaan oikeat mielipiteet nuuskan kieltolaista. Pari päivää sitten me saatiin jälleen täysin käsittämätön esimerkki siitä, millaista haittaa nuuskan kieltolaki EU-alueella ja, ja, Suomessakin aiheuttaa. Lappilainen eläkeikäinen mies jäi nuuskan salakuljetuksesta kiinni ja sai aivan järjettömät mätkyt. Rikosyöty oli ilmeisesti noin 46 000 Euroo tai, tai oikeastaan voitto, ja tuota, valtiolle tai verottajalle määrättiin kuitenkin maksettavaksi 195 000 euroa. Jos tämä toiminta olisi laillista tai se laillistettaisiin, niin tästä 46 000 euron voitosta maksettaisiin Osa totta kai verohallinnolle, mutta, mutta tota, ei se nyt ole lähelläkään 200 000 euroa. No nyt voidaan sitten kysyä, että onko meidän ollut mitään järkeä kieltää nuuskan myyntiä ylipäätäänkään. No, nuuskan myyntihän siis kiellettiin teille, jotka ette muista, niin vuonna 1992 Euroopan unionin alueella. Suomea tai kielto rupesi koskeen vuonna 1995 ja sitten Ahvenanmaata vuonna 2006. Tarkoituksena oli, tietysti niin kuin aina kaikissa byrokratiahimmeleissä, äh, suojella kansalaisia heidän omalta tyhmyydeltään, mutta tota, ikävä kyllä tosiasia on se, että et nuuska on tupakkatuotteesta kuitenkin merkittävästi vähemmän haitallinen kuin esimerkiksi poltettava tupakka. No nyt käytännössä efektiivisesti, vaikka haluttiin suojella ihmisten terveyttä näinäisesti, niin ei kuitenkaan suojeltu, vaan käytännössä äh, tupakoitsijoilta, vietiin mahdollisuus siirtyä vähemmän haitalliseen tupakkatuotteeseen, eli nuuskaan. Vaikea sanoa, että, että tämä olisi ainakaan merkittävästi helpottanut poltettavia tupakkatuotteita käyttävien niin sanottujen nikotiiniaddiktien elämää tai parantanut heidän terveyttään. Tai parantanut oikeastaan kenenkään terveyttä siihen nähen, että se nuuskan tuominen Suomeen on kuitenkin laajamittaista ja nuuska saa nyt aika va vaivattomasti ihan vain kännykällä tilaamalla tälläkin hetkellä. Joten tämä koko, koko kieltolaki on täysin hukkaa heitettua aikaa ja rahaa ja oikeastaan vaan haittaa meidän kansantalouden toimintaa. Nimittäin, jos tota, Tosiaan tämä nuuskan myynti olisi laillista, niin tästä olisi tilitetty osa näistä, näistä tota, voitoista, olisi tilitetty veroina verohallinnolle ja tietysti kaikista muustakin tähän liiketoimintaan liittyvästä liiketoiminnasta olisi erilaisia veroja ja veroluonteisia maksuja maksettu. Toki suomalaiset kuluttajat saisivat sitä tuotetta, mitä he haluavat ja yrittäjä saisi sitten töitä. Mutta me on nyt valittu, että me mieluummin käytetään meidän vähäiset ja, ja alati hupenavassa olevat, olevat resurssit siihen, että me yritetään äh, uhrittomista rikoksista rangaista yrittäjiä ja kenties jopa kuluttajia ja samalla äh, hätistetään verotuloja meidän maasta naapurivaltion Ruottiin. Kukaanhan ei tässä oikeasti voita. Ok, onhan nuuskassakin terveyshaittoja, mutta mun on vaikea nähdä, että, että tällä nyt kokonaisuudessaan, tällä meidän himmelillä, niin oltaisiin saatu mitään kansallista hyötyä. Vaan edelleenkin nuuskaa virtaa Suomeen normaalisti, mutta verotulot jää saamatta. Ja tietysti äh, ihmiset saa tästä tuomiota ja valtavia sakkorangastuksia, jotka ei ole millään tavalla äh, oikeudenmukaisia niin sanotusti aiheutettuun haittaan nähden. Mutta tämä on se valinta, mikä me on Suomessa ja Euroopan unionissa ikävä kyllä haluttu tehdä. Ja, ja tuota, toivoisin, että tämä muuttuisi mahdollisimman pian, koska tässä ei ole mitään järkeä. tai ei paranna kenenkään terveyttä, eikä tämä paranna meidän kansantalouden toimintaa, eikä tämä... Mitä tämä nyt oikeastaan parannas? Ei yhtään mitään. Kieltolailla on aina ne samat vaikutukset, kuin niillä on aina ollutkin. Sama koskee myös nuuskaa. Eli, eli tuota, pimeä markkina rupeaa kukoistamaan valtio jää ilman verotuloja ja, ja, ja tuota, markkinalla ä, kysyntää olevan tuotteen ä, tarvitsijat ä, tai, tai kuluttajat kärsii, yrittäjät kärsii, kaikki kärsii. No, ei mulla tässä tämän, tämän enempää. Toivottavasti jaksatta tulevissa vaaleissa äänestää viisaasti, niin ehkä tähänkin asiaan saahan sitten jossain vaiheessa muutosta. Mutta ei meillä tässä tämän ihmempiä, me palataan asialle ensi kerralla. Se on moro. Jos tämä video resonoi hyvässä tai pahassa, niin muistatan painaa peukkua ylös tai alas. Alle jätettyihin kommentteihin mä vastaan mielellään ja mä toivon, että nämä harkitte tämän kanavan tilaamista sekä tämän videosisällön kavereille jakamista. Se auttaa mua kovasti tekemään lisää tätä kontenttia teidän katsottavaksi. Mulla ei tällä kertaa tämän enempää. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.